Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Siirryttiin politiikan maailmasta musiikin maailmaan. Kuinka paljon sinä ajattelet politiikkaa? Mietitkö esimerkiksi nyt lähestyviä vaaleja, että ketä sitä äänestäisi? No mietin tietenkin ja olin tuossa hyvän ystäväni Pekka Haaviston juhlissa. Hän kaiken kiireen keskellä ehti vielä järjestää juhlat tuossa. Siellä oli aika paljon kaiken näköistä mielenkiintoista porukkaa. Kuinka tärkeää sun mielestä on se, että taiteilijat on yhteiskunnallisesti aktiivisia? No se on hyvä chanssi päästä sanomaan asioita, että mä en ole itse ottanut hirveästi poliittista kantaa biiseissä, mutta nyt tässä soololevyllä itse asiassa mulla on muutama semmoinen raskaampi aihe, tai ainakin tämä heavy-biisi, mikä tässäkin taustalla soi, niin käsittelee itse asiassa sananvapautta ja sitä kautta tavallaan aika iso asia. Se on myös ehkä rinnastettavissa johonkin ihmissuhteisiin se biisi, mutta sieltä se on niinku kummunut se biisi-idea. Mä olin Singaporessa ystäväni Pauli Rantasalmen, eli Rasmus Paulin luona. Ja tapasin taksikuskin. Hän ylisti sitä hienoa tilannetta, että kun olen suomalainen, niin saan sanoa mitä haluan ja julkisesti. Ja tavallaan tommonenkin itsestäänselvyys on jäänyt. Ikään kuin niin, huomioimatta. Niin, mietin just tässä, kun puhuit, että sitä ei osaa arvostaa ehkä täällä, kun on tottunut siihen, että voi kritisoida valtaa pitäviä presidenttiä, pääministeriä myöten avoimesti, eikä se johda mihinkään. Sanois muuta. Että tommosia asioita varmaan löytyisi hetkessä 10, kun rupesi tästä miettimään, että tavallaan asiat on aika hyvinkin täällä. Mutta se oli mieletön hetki. Mä luulen, että mä en olisi tehnyt sellaista tekstiä muuten, ellei se olisi ollut tämmöinen hyvin pieni henkilökohtainen niin kuin tapaaminen sen kuskin kanssa, jonka kasvoja mä en edes nähnyt jotenkin kunnolla ja juttelin siinä illan hämärtyössä niin kuin sen kanssa tästä aiheesta. Ja mä lupasin, että mä teen siitä biisiä. Sitten mä menin hotellihuoneeseen ja Se syntyi. Toivottavasti vielä kohtaat tämän kyseisen kuskin joskus, niin voit kertoa, että saattaisi se kuulee sen biisi. Niin. Ehkä se ei soi Singaporesta. Vielä voi olla, että joku päivä soi. Rasmuksen fanit on osa vähän huolissaan ainakin meidän noista kysymyksistä päätellä, mitä on tullut, että enteileekö tämä jotain? Tarkoittaako tuo jotain, että sä olet nyt soolona? Eikö niin kuin yhtyettä enää ole vai mitä? Sinä olet kyllä sanonut, että tämä on ihan vaan sooloprojekti, mutta tietysti yhtye jatkaa kyllä. Et nythän, jos meikäläisen kuvioita fanittaa, nythän kannattaa vaan olla innoissaan, kun mä ajattelin julkaista puolet useammin jotain matskua. Että mä oon nyt sellaisessa kivassa tilanteessa, että soololevyllä ja tulevaisuudessakin varmaan teen lisää soolomatskua. Ja se voi olla vähän sellaista enemmän hetken mielijohteesta jotain, mitä milloinkin sattuu diikkailemaan. Vähän taiteellisempi lähestymiskulma siihen. Ja sitten Rasmus on tavallaan muovautunut 17 vuoden aikana niin kuin sellaiseksi tietynlaiseksi. Ja sen parempi antaa sen elää sitä omaa elämää. Et mä yritin ehkä vähän tässä jossain vaiheessa muuttaa sen kulkua, sen tyylisuunnan, ja se ei oikein ottanut tuulta siipiensä alle. Miten muut kundit suhtautuivat siihen, kun sanoit, että nyt haluat tehdä tällaista konemaista soolomusaa? Miten se viesti otettiin vastaan? No, kyllä ne ihan hyvin se otti vastaan. Että ehkä mä ehkä itse enemmän jännittiin, niin kun se ilmoittaa heille tästä asiasta. Mutta meillä on hyvät suunnitelmat, että jätkät tulee himaan ja asuu nyt useammat tuolla jossain maailmalla. Tulevat kotiin sitten heinäkuussa ja aletaan tekemään Rasmus-levyä sitten. Joka on kaupoissa valmiina. Onko teillä joku deadline? Ei ole. Tehdään ensin kappaleet ja katsotaan sitten. Viime viikkojen yksi suurimmista musa-uutisista on ollut Lauri Tähkä ja Elonkerjuun tien päättyminen. Ja ainakin mikä mediassa tieto on ollut, niin sehän on ollut aika erikoinen tapa päättää pitkän menestyksekkään yhtiön taru. Eli yksi jäsen laittaa mailia muille ja se selviää sitä kautta. Tuntuuko tämä sun mielestä kovin vieraalta vai onko, kun sä oot ollut sanonut 17 vuotta ollut yhtyessä, niin voiko siellä todella tilanteet kärjistyä ja olla hyvinkin tuollaista kriisiherkkää?
No, ne on varmaan ihan samanlaisia, kun ihmissuhteita on erilaisia. Mä en usko, että meidän bändin niin kuin, tyyliin sopisi tollanen joku tekstiviesti tai e-maili. Et se olisi jotenkin kuitenkin aika läheinen se väli. Tai ne välit, että se olisi varmaan mieluummin nähtäisi pyörään pöydän ääressä ja puhuttaisiin. Sieltä toinen Lauri sieltä. Joo, mä sanoin, mä kuulin, että mä näen kuvissa, se on kiva nähdä. Terve. Moi. Moi. Mä kysyn vielä ennen kuin lopetellaan, että koska sua sitten näkee ihan soololivenä? No varmaan kesällä jokunen festivaali tulee vastaan ja syksyllä sitten ehkä pientä rundia. Jännittääkö se sua se, että miten sut otetaan nyt ihan yksin vastaan? No, kyllä se jännittää joo. Kiva nähdä, mitkä on reaktiot. Mutta reaktio tulee olemaan, että se otetaan erittäin hyvin vastaan. Jes, tähän tässä ei ole mitään hätää.